Ja aivan loistavaa päivää. Nyt tulee pelihaaste. Eli sellainen, niin kuin, mun pitää pelata jotain todella outoa peliä, niin kuin tämä. Ja mä oon vähän aikaa pelannut tätä. En kyllä kovin kauan oikeastaan. Ja mulla on vasta tällaisia. Siinä on noin. Tällaisia. Joo. Sitten on vähän muutakin, mutta täällä saa hyvin rahaa. Niinku helikoptereilla. Tää vaan menee tosta läpi. Niinku tässä saa hyvin. Esimerkiksi. Hyppään nyt. Siis se vaan hyppäs veteen, vaikka siinä oli hai. Hullu tyyppi. Kauhean ääni ikinä. Ihan kun joku olisi herännyt aamulla ollut tolleen. Anna kahvia! Anna kahvia! Mikä tuli? Uudet renkaat. Jee. Joo. Kyllä se osaa olla. Joo. Kyllä. Näin. Ja jos ei osaa olla, niin sitten saa olla tosi outo osaaja. Koska oudot osaajat olla hyvän outoja, mutta se tämänpäiväinen video voisi olla niin tässä ja että moi moi!